No niin, iltaa vaan vielä tästä. Tai iltaa vaan. Ja, joo, mä rupesin sittenkin tuossa tein tuommoisen salattileivän, salattia ja tomaattia ja sitten vähän salattijuustoa pistin siihen. Ja sitten mä ajattelin, että perkules, mitähän mä nyt, ei pitäisi tehdä mitään, mutta sitten mä ajattelin tehdäkin. Tossa on nyt maissiherne-paprikaa 2 pussia. Ja sitten onkin tällaisia noita Rainbow, tällaisia Farfel Tropicolel, tällaisia näitä vähän kuin makaronin tyylisiä tällaisia, ja 12 minuuttia niitä keitetään. Niin tämmösiä rupesin näitä sitten laittamaan. Nää näyttää ihan makaroneilta, mutta onko nää jotain? Tää jotain pastaa, ei tää makaronia kuin pastaa tämä on. Sit mulla olisi täällä toi jalostajalta Meksikon pata, johon tulee jauheliha. Ja riisiä. Joo, tällainen torstaina tästä sitten ruvettiinkin safkaamaan, vaikka ei pitäisi safkata. Eikä ole hirveästi nälkää, kun toi omena pitää hyvin sitä nälkää pois, mutta tääkin on semmoista turhaa syöntiä. No, ei voi mitään. Turhaa syöntiä sitten, onko jo semmoinen ikään kuin kovin hiukapala, kun siihen on tottunut, että voi syödä koska tahansa, niin siihen tottunut sitten. Eli missä tottuu, että pitää syödä, niin koko ajan kun tulee vaan semmoisia niin kuin mielihaluja, että nyt olisi mukaan nälkä, mutta vaikka ei ole nälkä, niin tulee semmoisia oloja, että on jotain otettava. Joo, kun ihmiset syö turhaa syöntiä, sen takia sitten tulee semmoinen ähkyolo ja on turvatusta ja tuntuu, että on syönyt niin pirusti ja tollasta, mutta kun ei pienellä määrällä riitä. Ei tässä sen, mä rupeen tästä kohta safkaamaan ja kohta on pyykit tulleet tässä ja tällaista, niin näihin tämmöisiin kasvillisiin tunnelmiin täältä tähän.